Hyvät kuulijat, tervetuloa omastani ja koko kauppaharjun henkilökunnan puolesta tähän perinteiseen Pekka Salminen. He esittivät Pretoriuksen sovittamat vanhan joululaulun sekä
laulun kuului laulu enkeltä. Seuraavaksi meille kaupungin tervehdyksen tuo toimialajohtaja Jouko Turma. Hyvät kauppahallin asiakkaat ja kauppiaat. Joulu Suomen Turussa kattaa niin vuosisataiset perinteet kuin vuosittain vaihtuvat tapahtumat. Jokainen suomalainen kokoaa oman näköisensä joulun. Täällä kauppahallin aamuisella joulutraditiolla on myös suhteellisen pitkät perinteet. Sillä tapa on alkanut jo ennen sotia. Alkujaan tilaisuus oli tunnelmahetki kauppahallin henkilökunnalle ja sen pidettiin ennen asiakkaiden tuloa. Niinhän mekin nyt tänään aloitimme vähän aikaisemmin tätä perinnettä noudattaen. Tilaisuus kuitenkin tunnelmaltaan oli niin pidetty, että osa yrittäjistä kertoisi asiakkaille ja myös he halusivat mukaan. Turun kauppahalliyhdistyksen kunniapuheenjohtaja Matti Lampinen muutti tapahtumaan siten, että kirkko tuli mukaan tilaisuuteen. Siihen aikaan
antoi keisari avustuskäskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian käskynhaltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majapaikassa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seinässä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen, Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa.